Onpa se mennyt aika hyvin kyllä. Nyt täytyy kyllä toi paipaa kirjoittaa yhteen, että se menee tuolta. Anna se vakuuden vielä. Se helpottuu akalaan toi homma. Vinssin irrotus menossa. Mitä te olette oikein tuolla muuten vetäneet? Mä en oo vetänyt kuin kaksi kertaa ton mönkiä. Tällä reissulla. Joutuiko se ottaa sen muovisen pohjapanssarikin irti kokonaan? Mä en päästä kokonaan. Jaska, sun kaljes väljähtyy tossa ja tuota huikkaa. Sun tarvitsis kympin näin lenkkiä. Missä on lenkkejä? Tossa on olemassa. Mun yhden työkalupakin. Tässä on se pohjavassa vielä. Mä vähän niin vittumassa paikkaa, että se ei, niin kun ei taitu siihen oikein avain. Että ei toi mun mielestä ilkkaa. Ottaako sen mikä Roadrunner hyls? Ei, mutta ei taitu oikein tähän avain. Ei yksi ilman toista, eikä toinen ilman kolmatta, eikä kolmas ilman neljä, että voinko mä auttaa jotain. Ei päätty oikein turha homma, koska se ei taitu tuohon oikein. Ja sitten se kanta on niin syvällä, että se... Nei. Mulla on juttu, että... Ei tukkuna kuule pojat tästä kuule hommasta yhtään mitään. Nyt on meikäläisenkin DJ Patekin demos vittu. Saatana oikeesti kuivaa hiekkaa. Ota huikka. Ei katso nyt se katso huikana paljon. Ei se huikalla parane. Tossa se on sitten kun on molaavaimmin tuohon kiinni. Ainoa se on vähän pitemmällä jatkolla sen vois tuota. Alempaa saada väännettyä. Mä päästän, se on ainut vaihtoehto. Sitten minunkin tuo pohjapanssari yritys voi olla kunniaa. Kyllä. Kovaa vaan tänne. Onko siellä nyt 10 millistä lakoavainta missään? Mä otan ton plussana vain irti täältä. No nyt se lähtee. Onko siellä 10 millistä lakoavainta? Verrataan johdat poikin sivuleikkuilla vaan. No vittu perkele, onko siellä 10 millistä lakoavainta? Paavo. Tai hylsyä, räikkää. No se on vähän semmonen homma, että se ei saa oikeastaan ennen kuin tossa on tuntua. Onkohan tämän plussan saa tästä ainakin irti? Tuo miinusta ei saa ennen kuin ottaa vinssiä irti. Niin, mutta plussan saa. Se on sitten parakoneella parattava tai jollakin tommosella. Ui vittu, kiva hyvä paikka. Siinä tarvii olla toi... Ei mikään kuin se irtos. Tästä yksi jatko vielä lisäksi. Se ei taas enää mene. Onko tuo räikkä oikein paikallassa? Plussahan on irti navasta, joo. Tää vittua. Tuo on vittu ihan lämmin tää saatana moottori. No, niin.
Lähteekö irti? Lähtee. Yhtä semmoseen irtin on sähköllä. Ja tuu pitää kuitenkin sataa lyhyt kanta. Se oli upannut aika syvältä. Se oli sillä, ettei se ollut edes puolikan näkyvissä. Juh. Mä ajattelin, että vittu, jos on kirjassa, niin alkaa rujamaan, mutta sitten loppu keino siihen. On nyt pelkästään sillä ruuvilla enää kiinni siellä. On se tässä vielä muutamalla. Ja ne on vielä... Mä koitin, että ne on kyllä ihan normaaleja. Joo. Ei niillä mitään ole.